Hyvää päivää, joulukuun 13. Ja tänään on kuulkaa Santa Lucian päivä 13.12. Käydään se läpi nimipäivä Seija. Sinulla ei ole ilmoituksia. Lucian päivä, pyhän Lucian muistopäivä 13. joulukuuta. Lucian päivää vietetään pyhän Lucian muistoksi vuosittain hänen kuolinpäivänään 13. joulukuuta. Muistopäivä kuuluu alun perin katoliseen pyhimyskalenteriin, mutta nykyisin sitä vietetään ennen kaikkea ruotsinkielisessä kulttuurissa. Perinteeseen kuuluu Lucianeito, joka on pukeutunut valkoisiin vaatteisiin, punaiseen vyöhön ja kynttiläkruunuun ja pitää kädessään kynttilää. 1. Lucian päivä. Lucia-juhla ruotsalaisessa kirkossa. Lucia-juhla ruotsalaisessa kirkossa. Tyyppi. Muistopäivä. Vietetään. 13. joulukuuta. Liittyy. Pyhään Luciaan. Lucia tuo valoa talven pimeyteen. Lucia, lat. Lux. Valo on suomennettuna valotar. 2.3. juliaanisessa kalenterissa talvipäivän seisaus osui keskiajalla Lucian kuolinpäivään, mikä viittaa siihen, ettei kyseessä ollut sattuma. Vuoden pisimpään yöhön ja valon juhlaan liittyneet pakanalliset tavat ja uskomukset yhdistyivät Lucian nimeen. 4. Historiaa. Pääartikkeli. Pyhä Lucia. Luciaan liittyvät kertomukset ovat peräisin Sisilian saarelta Italiasta. Lucian historiallisuutta ei pyhimyslegendoissa epäillä. 5. Ensimmäinen pohjoismainen tieto Lucian päivän vietosta on Ruotsin Länsi-Götanmaalla vuodelta 1746. 6. Perinnettä vietetään jonkin verran myös Suomessa, Tanskassa ja Norjassa sekä Amerikan ruotsalaisten parissa. Ruotsissa nimitys Lille Jul, pikkujoulu, on liitetty Lucian päivään. 7. Lucian päivän viettoa on kutsuttu ruotsalaiseksi lisäksi kansainvälisiin juhlatapoihin. 8. Nykyisissä juhlatavoissa Lucian päivän kynttilänvalo saatetaan tulkita auringonpaisteen ja esimerkiksi ihmisten välisen lämmön vertauskuvaksi. 9. Sisiliasta peräisin olevan pyhän Lucian kultti näyttää saaneen vaikutteita kreikkalaisen Artemides, jumalan palvonnasta, jossa on yhteisiä piirteitä Lucia-kultin kanssa. Artemides ja Lucia olivat molemmat neitsyitä ja edustivat valoa. Lucia jo nimessään, kun taas Artemides oli muun muassa kuun jumalatar. Lucia on sisilialaisen Syrakusan kaupungin suojeluspyhimys, ja siellä säilytetään edelleen hänen pyhäinjäännöksiään. Myös Artemides syntyi Syrakusassa. Artemideen vanhemmat Zeus ja Leto yhtyivät toisiinsa viiriäisen hahmossa, ja viiriäisihme tapahtui Luciallekin. Syrakusassa vallitsi nälänhätä vuonna 1646, jolloin kaupunkilaiset rukoilivat apua Lucialta. Tällöin viiriäisparvi ilmestyi kaupunkiin tai yksi viiriäinen messun aikana kirkkoon ja heti sen jälkeen saapui 13. toukokuuta tai joulukuuta laiva täynnä viljaa. Tapauksen muistoksi toukokuun ensimmäistä sunnuntaita vietetään Syrakusassa viiriäisten pyhän Lucian juhlana. 10. Lucian sanotaan kuolleen marttyyrikuoleman vuonna 304. Hänestä kertovat varhaisimmat lähteet ilmestyvät historiankirjoitukseen kuitenkin vasta yli 100 vuotta myöhemmin. Lucia-kertomukset ovat saaneet vaikutteita Artemideen lisäksi myös varhaisempiin kristillisiin naispyhimyksiin liitetyistä tarinoista. 11. Lucian päivä Suomessa. Suomessa Lucianeito valitaan Folkhälsanin ja sanomalehti Hufvudstadsbladetin yhteistyöllä. Ne valitsevat ehdokkaat, joista valtakunnallinen Lucianeito valitaan yleisöäänestyksellä. Äänestykseen liittyy keräys hyväntekeväisyyteen. 6. Koko Suomen Lucia on valittu vuodesta 1949. Lucia kruunataan Helsingin tuomiokirkossa. Kruunaamisen jälkeen Lucianeito esiintyy tuomiokirkon portailla tonttujen kanssa ja Lucia-kulkue kiertää Helsingin keskustassa. 6. Myöhemmin hän osallistuu useisiin tapahtumiin. Tämän lisäksi useilla paikkakunnilla ja kouluissa valitaan omia Lucianeitoja ja järjestetään Lucia-kulkueita. Lucia-juhla tuli alkujaan Suomeen Högvallan seminaarin kautta 1919, jonne sen toi eräs opettaja Ruotsin Värmlannista. 12. Kuitenkin Porvoossa on jo ainakin vuonna 1898 Porvoon suomalaisessa yhteiskoulussa vietetty Lucia-juhlaa koulun silloisen johtajan Kaarlo Tiililän päiväkirjamerkintöjen mukaan.
13.12.1898 koulussa on harjoitettu lapsia Lucia-juhlaa varten. Itse juhlasta ei näissä suppeissa merkinnöissä ole mainintaa. Lähde. Lucia-juhlaa on vietetty Suomessa 1800-luvulla, luultavasti jo 1700-luvulla, ruotsalaisen perinteen mukaisesti. Näissä juhlissa ei kuitenkaan ollut lucianeitoa, vaan ne olivat koulujen syyslukukauden päätösjuhlia Ruots. Lucifest. Nämä lucia-juhlat olivat valon juhlia, niin sanottuja illuminaatioita, joissa koko koulu valaistiin. Juhla oli usein samalla koko kaupungin juhla. Lyskraft. Finlands Lucia från år 1950, kirjan mukaan. Kirjan mukaan ensimmäinen tieto lucianeidosta Suomessa on vuodelta 1898, Turusta, Svenska Fruntimmerskolan IOBU-koulusta Turun ruotsalainen naisväenkoulu. Lucianeidot Suomessa vuodesta 1950 lähtien. Vuosi nimi kotipaikkakunta. 1950 Barbro Reihe. 1951 Maj-Britt Ekman. 1952 Kerstin Klingberg. 1953 Märta Kavonius. 1954 Ann-Mari Nybondas. 1955 Kristiina Holmberg. 1956 Ganal Törnroos. 1957 Leila Saksberg. 1958 Barbro Ahlroth Pojo. 1959 Astrid Karlström. 1960 Ingegerd Londen. 1961 Karita Norra. 1962 Ingeborg Spiek. 1963 Betty Nyholm. 1964 Ingrid Lindqvist. 1965 Krista Oinonen. 1966 Mona Bäckström. 1967 Eivö Ahti. 1968 Charlotta Blomqvist. 1969 Gunmay Lundqvist. 1970 Kristel Lindström. 1971 Marianne Hellman. 1972 Ann-Kristin Forsberg. 1973 Maria Hagelstam. 1974 Bodil Ehn. 1975 Erika Aminoff. 1976 Katen Nyberg. 1977 Karita Forsblom. 1978 Helena Pettersson. 1979 Nina Kraus. 1980 Jannike Danielsen. 1981 Annelis Blomqvist. 1982 Kira Ollonqvist. 1983 Helena Ek 13 Loviisa. 1984 Barbro Hakalaks 14 Kauniainen. 1985 Anne Alhainen 15 Kotka. 1986 Ulrika Hagback. 1987 Nina Björkfeldt. 1988 Susanna Peilin. 1989 Eva-Maria Upstu 16 Kristiinan kaupunki. 1990 Petra Fagerholm 17 Hanko. 1991 Ingrid Bies 18 Neuvostoliitto Moskova. 1992 Anna-Lena Reinikainen 19 Westanfjärd. 1993 Katrine Karlsson 20 Jumala. 1994 Johanna Lindgård 21 Brumav Tammisaari. 1995 Katariina Nyqvist 22 Pedersören kunta. 1996 Jonna Ansa 23 Espoo. 1997 Heidi Fager 24 Espoo. 1998 Katja Wäckström 25 Vantaa. 1999 Melina Renqvist 26 Vantaa. 2000 Sofie Backman 27 Inkoo. 2001 Jessica Söderholm 28 Helsinki. 2002 Andrea Mattsson 29 Maarianhamina.
2003 Anna Charlotte Tiblin 30 Helsinki. 2004 Maria Brand 31 Närpiö. 2005 Marianne Ekqvist 32 Helsinki. 2006 Karolina Henriksson 33 Espoo. 2007 Frida Andersson 34 Tammisaari. 2008 Sonja Sjöblom 35 Loviisa. 2009 Ellen Husberg 36 Vantaa. 2010 Mirella Udström 37 Porvoo. 2011 Nora Peltola 38 Vihti. 2012 Julia Hanhikoski 39 Kokkola. 2013 Elin Andersson 40 Tammisaari, Raasepori. 2014 Vanessa Eriksson 41 Jummala. 2015 Sonja Lehto 42 Kauniainen. 2016 Ingrid Holm 43 Kemiö, Kemiönsaari. 2017 Anna-Kaisa Edström 44 Pietarsaari. 2018 Elin Kvist 45 Kauniainen. 2019 Sara Rei 46 Ähtävä, Pedersören kunta. 2020 Ingrid Enkel 47 Helsinki. 2021 Tilde Polviande Maarianhamina. Santa Lucia laulu. Nykyiseen pohjoismaiseen Lucia-perinteeseen liittyy oleellisesti myös Santa Lucia-niminen, alkujaan italialainen laulu. Sen sävelsi 1800-luvulla Teodoro Cotrau napolilaiseen kansanlaulutekstiin 48. Sen alkuperäiset italiankieliset sanat eivät kuitenkaan liity Lucian päivän viettoon, vaan se kuvaa merimaiseman kauneutta Napoliin Santa Lucia-nimisen kaupunginosan edustalla. Suomessa laulu tunnetaan V. Artin sanoittamana myös nimellä soi iltakellot 49. Lucia-looluun on myös toiset sanat, jotka Anna-Mari Kaskinen on kääntänyt ruotsikielisestä laulusta. Sankta Lucia, tultasi kannat, kylmyyteen maailman toivoa annat. 50. Lähteet. Aurejärvikarjalainen, Anneli. Lucia viettää pikkujoulua, perheen omat juhlat. Siviiliseremoniat häistä hautajaisiin, S. 186-187. Helsinki. VSOY, 1999. ISBN 95102376612. Savolainen, Irma. Lucia Dagen Helsingin kaupungin museo. Viitattu 14.12.2009. Viitteet. Irma Savolainen. Lucia Dagen 21.7.2006. Helsingfors Stadsmuseum. Forsius, Arno. Pyhä Lucia saunalahti.fi. Viitattu 14.12.2009. Aurejärvikarjalainen 1999. Aurejärvikarjalainen 1999. Synaksarion. Pyhien elämäkertoja, joulukuu, S. 177. Toimittanut munkki Serafim. Suomentanut kreikan, venäjän, englannin, ranskan ja syyriankielisistä lähteistä koonneet munkki Serafim, Nunna Kristoduli ja Nunna Ksenia. Kuopio. Ortodoksisen kirjallisuuden julkaisuneuvosto, 2005. ISBN 95189797413. Helsingin kaupungin museo. Aurejärvikarjalainen 1999. Lempiäinen, Pentti. Pyhät ajat, S. 63. 6. Uudistettu P. Helsinki. Kirjapaja. 2008. ISBN 978-9951607-65518. Aurejärvikarjalainen 1999. Traditions and Itineraries of St. Lucia Citymapsikilia.it. Bridge, J. St. Lucity Catholic Encyclopedia. 1910. Robert Appleton Company. Julens Festlaite. Porvoo.fi. Valoa ydinvoimalan varjosta 13.12.1983. HS-aikakone vain tilaajille. Viitattu 16.12.2019. Minne mennä tänään? Lucian ilmestys 13.12.1984. HS-aikakone vain tilaajille.
Viitattu 16.12.2019. Aito Lucia 13.12.1985. HS Aikakone vain tilaajille. Viitattu 16.12.2019. Eva-Maria Upstu on 40. Lusianeito 13.12.1989. HS Aikakone vain tilaajille. Viitattu 16.12.2019. Lainausmerkki. Hankolainen Petra Fagerholm, 20, jakoi torstaina valoa. 14.12.1990. HS Aikakone vain tilaajille. Viitattu 16.12.2019. Ingrid Bees on Lusianeito 2.12.1991. HS Arkisto vain tilaajille. Viitattu 16.12.2019. Anna-Lena kruunataan huomenna Lusiaksi. Kynttiläkruununeitonen ilahduttaa vanhuksia, sairaita ja lapsia 12.12.1992. HS Arkisto vain tilaajille. Viitattu 16.12.2019. Pyhimys käy pimeää vastaan 10.12.1993. HS Arkisto vain tilaajille. Viitattu 16.12.2019. Lusiakulkue palaa Aleksanterin kadulle 13.12.1994. HS Arkisto vain tilaajille. Viitattu 16.12.2019. Lusianeito säteili Helsingin pimeydessä, kulkue keräsi katujen varret täyteen ihmisiä 14.12.1995. HS Arkisto vain tilaajille. Viitattu 16.12.2019. Lusia vaeltaa keskustan läpi 13.12.1996. HS Arkisto vain tilaajille. Viitattu 16.12.2019. Lusianeito toi valon pimeyteen. 14.12.1997. HS Arkisto vain tilaajille. Viitattu 16.12.2019. Tämän vuoden Lusia valittiin Vantaalta 11.12.1998. HS Arkisto vain tilaajille. Viitattu 16.12.2019. Lusianeito tuo jälleen valoa pimeyteen 6.12.1999. HS Arkisto vain tilaajille. Viitattu 16.12.2019. Ranskan opiskelija kruunattiin valon lähettilääksi 14.12.2000. HS Arkisto vain tilaajille. Viitattu 16.12.2019. Lusia tuo valon pimeään 13.12.2001. HS Arkisto vain tilaajille. Viitattu 16.12.2019. Lusia kruunataan tänään Helsingissä 13.12.2002. HS Arkisto vain tilaajille. Viitattu 16.12.2019. Anna Charlotte Tiblin vuoden Lusianeito 27.11.2003. Kaleva. Viitattu 12.12.2018. Närpiöläinen Maria Brand on uusi Lusianeito 25.11.2004. Kaleva. Viitattu 12.12.2018. Marianne Ekqvist Lusianeidoksi 24.11.2005. Turun Sanomat. Viitattu 12.12.2018. Bettina Oklusia 2006-4.12.2006. Ylen Elävä arkisto. Viitattu 2.3.2011. ruotsiksi. Lusianeito toi jälleen valoa pimeyteen katso video 13.12.2007. Ylen Uutiset. Viitattu 2.3.2011. Lusianeito toi valoa pimeään 13.12.2008. Yle Uutiset. Viitattu 2.3.2011. Ellen Husberg on vuoden 2009 Lusianeito 13.12.2009. Yle Uutiset. Viitattu 2.3.2011.
Lucia tuo valoa jouluun 25.11.2010. Yle Uutiset. Viitattu 2.3.2011. Nora Peltola on Suomen Lucia 2011 hs.fi. 24.11.2011. Viitattu 25.11.2011. Suomen Lucia haluaa tuoda iloa yle.fi. 29.11.2012. Viitattu 29.11.2012. Tammisaarelainen Elin Andersson kruunataan lusianeidoksi ts.fi. 28.11.2013. Viitattu 13.12.2013. Koppinen, Mari. Suomen lusianeidoksi voitaisiin valita poika, kukaan vain ei ole hakenut hs.fi. 27.11.2014. Viitattu 6.12.2014. Suomen Lucia kruunataan tänään pohjalainen.fi. Viitattu 13.12.2015. 18-vuotias Ingrid Holm on Suomen lusianeito 2016 Yle Uutiset. Viitattu 2.12.2016. Anna-Kaisa Edström on uusi lusianeito Ilta-Sanomat. 30.11.2017. Viitattu 30.11.2017. https://yle.fi/uutiset/3-10532051 Elinqvist on Suomen lusianeito 2018 Yle Uutiset. Viitattu 29.11.2018. Tässä on tämän vuoden lusianeito Helsingin Uutiset. Viitattu 28.11.2019. Lucia tuo tänään valoa talven pimeyteen, perinteistä kulkuetta ei koronatilanteen vuoksi järjestetä Yle Uutiset. Viitattu 13.10.2020. Tammen musiikkitietosanakirja. Pyhä Lucia. Pyhimys. Lucia. Naisen etunimi. Avaa päävalikko. Wikipedia. Hae. Sinulla ei ole ilmoituksia. Pyhä Lucia. Pyhimys. Pyhä Lucia, lat. Sankta Lucia, ortodoksisessa kirkossa. Pyhä neitsyt marttyyri Lucia Syrakusalainen 1.283-304 on katolisen kirkon kanonisoima pyhimys ja ortodoksisen kirkon muistelema pyhä, joka koki marttyyrikuoleman keisari Diokletianuksen vainossa tämän hallituskauden lopulla noin vuonna 304. Mitään muuta Luciasta ei varmuudella tiedetä, mutta hänen historiallisuuttaan ei epäillä. 1. Lucia on sokeiden ja näkövammaisten pyhimys. Mosaiikkityö, joka esittää pyhää Luciaa. Lucian päivää vietetään 13. joulukuuta. Muistopäivä kuuluu alun perin katoliseen pyhimyskalenteriin, mutta nykyisin sitä vietetään ennen kaikkea ruotsinkielisessä kulttuurissa. Perinteeseen kuuluu lusianeito, joka on pukeutunut valkoisiin vaatteisiin, punaiseen vyöhön ja kynttiläkruunuun ja pitää kädessään kynttilää. 2. Kertomukset pyhän Lucian elämästä. Lucia syntyi vuonna 283 Syrakusassa, Sisiliassa. Hänen isänsä, joka oli ylhäistä sukua oleva roomalainen, kuoli Lucian ollessa hyvin nuori ja hän jäi äiteineen vaille holhoojaa. Tuohon aikaan Roomassa jokaisella naisella piti olla holhooja, joka oli hänestä vastuussa. Ensin se oli isä ja sitten aviomies, tarvittaessa myös veli saattoi toimia siskonsa holhoojana. Koska Lucian perhe oli varakas, hänelle oli varattu hyvät myötäjäiset ja hän oli kihloissakin. Isän kuoleman jälkeen perhettä kohtasi kuitenkin toinen onnettomuus, kun Lucian äiti sairastui punatautiin, josta selviytymismahdollisuudet olivat pienet. 4 vuoden sairauden jälkeen äidin voimat alkoivat heiketä. Lucia kuuli kuitenkin, että Kätaniassa kuolleen pyhän Agathan pyhäinjäännöksillä rukoilemalla moni on kokenut ihmeparantumisen. Lucia saikin äitinsä suostutelluksi tulemaan kanssaan Kätaniaan pyhän Agathan haudalle rukoilemaan. 1. Ihme tapahtui ja äiti parantui, jolloin Lucia päätti kääntyä kristinuskoon ja hän vannoi pysyvänsä neitsyenä pyhän Agathan tavoin. 1. Oman myötäjäisosuutensa Lucia pyysi itselleen ja käski jakaa sen köyhille.
Perheen palvelija kertoi Lucian sulhaselle, että Lucia oli jakanut myötäjäiset köyhille ja että hän ei menisikään naimisiin tämän kanssa, vaan on kääntynyt kristinuskoon ja menee naimisiin jonkin varakkaan jalosukuisen herran kanssa. Mustasukkainen ja harhaan johdettu sulhanen ilmiantoi Lucian viranomaisille, koska Roomassa kristinusko oli kielletty. Lucia joutui oikeuden eteen, missä hänen kerrotaan vastanneen. Minulla ei ole muuta uhrattavaa kuin uhrata itseni elävänä uhrina kaikkivaltiaalle Jumalalle. Sinä kidutat miellyttääksesi keisaria, mutta sinun ansiostasi me saamme ikuisen ilon. Synaksarion, joulukuu. Pyhä neitsyt marttyyri Lucia Syrakusalainen 13. Joulukuuta 3. Lopulta Lucia tuomittiin vietäväksi bordelliin raiskattavaksi. Yksi tällöin pyhä henki kuitenkin täytti Lucian, ja hän muuttui niin painavaksi, että häntä ei pystytty miesvoimin siirtämään. Vaikka apuun tuotiin vetohärkiäkin, Lucia pysyi järkähtämättä paikoillaan. Kun häntä ei saatu siirrettyä, hänet kertomuksen mukaan päätettiin polttaa. Lucian ympärille rakennettiin rovio, ja häntä valeltiin palavalla piellä ja kiehuvalla öljyllä. Tuli ei kuitenkaan pystynyt vahingoittamaan pyhän hengen täyttämää Luciaa. Lopulta hänet surmattiin miekalla teloittamalla. 1. Legendat. Pyhä Lucia, jonka silmät valon tuojat ovat lautasella. Domenico di Peis Beccafumin maalaus vuodelta 1521. 2. Myöhemmin syntynyt legenda kertoo, että eräs nuorukainen, joka ei ollut kristitty, ahdisteli Luciaa kanssaan naimisiin, koska oli rakastunut tämän kauniisiin silmiin. Kun ahdistelu ei näyttänyt päättyvän lainkaan, niin lopulta Lucia repi silmät päästään ja lähetytti ne tarjottimella nuorukaiselle. Legendan mukaan, kun neitsyt Maria näki Lucian vahvan uskon, hän antoi Lucialle entisiä kauniimmat uudet silmät. Kerrotaan, että nuorukainen puolestaan järkyttyi tapahtuneesta kovin ja sen seurauksena kääntyi kristinuskoon. Tarina oli suosittu 1400-luvulla ja syntyi ehkä Luciaa esittäneistä maalauksista, joissa hänellä oli silmät tarjottimella. Todellisuudessa niiden tarkoitus oli esittää vertausta Luciasta valon tuojana, lat. Lux, valo, Lucian juhlinta, pääartikkeli, Lucian päivä, Lucia kulkue Ruotsissa. Lucian päivää vietetään vuosittain 13. joulukuuta, jota pidetään Lucian kuolinpäivänä. Muistopäivä kuului alun perin katoliseen pyhimyskalenteriin, mutta nykyisin sitä vietetään ennen kaikkea ruotsinkielisessä kulttuurissa. Juliaanisessa kalenterissa talvipäivän seisaus osui keskiajalla Lucian päiväksi, minkä vuoksi Lucia valon tuojana sopi hyvin päivän merkkihenkilöksi. Vuoden pisimpään yöhön ja valon juhlaan liittyneet pakanalliset tavat ja uskomukset yhdistyivät Lucian nimeen. Ruotsin pappiloissa ja kartanoissa lusianeidot esiintyivät kahvia ja vehnäsiä tarjoilevina jouluilon lähettiläinä 1700-luvulla. Hahmo tulee saksalaisista adventtinäytelmistä, joiden lahjoja jakava enkeli tai kristuslapsi Christkindl vaihtui jossain vaiheessa lusiapyhimykseen ja tuli Pohjolaan luultavasti saksalaisten käsityöläisten tuomana. 4-5 sekä Ruotsissa että Suomessa oli aikaisemmin myös tähtipoikia Lussegossar. 5. Ruotsalaiseen perinteeseen kuuluu lusianeito, joka on pukeutunut valkoisiin vaatteisiin, punaiseen vyöhön ja kynttiläkruunuun ja pitää kädessään kynttilää. 5. Kynttiläkruunu symboloi pyhimyskehää. 5. Lucian historiallisuus. Lucia on sisilialaisen Syrakusan kaupungin suojeluspyhimys ja siellä säilytetään hänen pyhäinjäännöksiään. Sisiliasta peräisin olevan pyhän Lucian kultin on katsottu saaneen vaikutteita kreikkalaisen Artemis, jumalattaren palvonnasta, jossa on yhteisiä piirteitä Lucia-kultin kanssa. 6. Artemis ja Lucia olivat molemmat neitsyitä ja edustivat valoa. Lucia jo nimessään, kun taas Artemis oli muun muassa kuun jumalatar. Molempien synnyinkaupunkina on myös pidetty Syrakusaa. Artemiksen tosin katsotaan syntyneen Deloksen saarella, mutta ehkä siksi syrakusalaiset käyttivät nimeä Delos myös Ortygian saaresta, missä Syrakusan vanha keskusta sijaitsee. 6. Nimi. Ortygia tulee kreikan sanasta ortyx, joka tarkoittaa viiriäistä. 7. Lintu on päässyt mukaan molempien naishahmojen pyhimyskertomuksiin.
Artemiksen vanhemmat Zeus ja Leto yhtyivät toisiinsa Viiriäisen hahmossa, ja viiriäisihme tapahtui Lusiallekin. Syrakusassa vallitsi nälänhätä vuonna 1646, jolloin kaupunkilaiset rukoilivat apua Lusialta. Tällöin viiriäisparvi ilmestyi kaupunkiin tai yksi viiriäinen messun aikana kirkkoon ja heti sen jälkeen saapui 13. toukokuuta tai joulukuuta laiva täynnä viljaa. Tapauksen muistoksi toukokuun ensimmäistä sunnuntaita vietetään Syrakusassa viiriäisten pyhän Lusian juhlana. 8. Lusian sanotaan kuolleen marttyyrikuoleman vuonna 304. Hänestä kertovat varhaisimmat lähteet ilmestyvät historiankirjoitukseen vasta yli 100 vuotta myöhemmin. Lusiakertomukset ovat saaneet vaikutteita myös varhaisempiin kristillisiin naispyhimyksiin liitetyistä tarinoista. 9. Lusia. Naisen etunimi. Lusian päivä. Pyhän Lusian muistopäivä 13. joulukuuta. Sinulla ei ole ilmoituksia. Santa Lucia, laulu. Napolilainen kansanlaulu. Santa Lucia on Teodoro Cotraon säveltämä ja napolilaiseen kansanlaulutekstin pohjalta sanoittama laulu. Cotrau julkaisi sen venelauluna eli Barcarolina vuonna 1849 käännettyään sanat Napoliin murteesta italian kirjakielelle. Napolinlahti Napolista katsottuna. Horisontissa Vesuvius. Laulun italiankieliset sanat kuvaavat merimaiseman kauneutta Napoliin Borgo Santa Lucian edustalla Napolinlahdella. Laulun sanoissa veneilijä kehottaa kuulijoita tulemaan mukaan veneeseen nauttimaan iltatunnelmasta tähtien loistaessa. Pääasiassa Pohjoismaissa laulu on kuitenkin myöhemmin liitetty ennen kaikkea Lucian päivän juhlintaan 13. joulukuuta. Laulun huomattavin esittäjä 1900-luvun alussa oli napolilainen oopperalaulaja Enrico Caruso. Myöhemmin sen on levyttänyt myös muun muassa Elvis Presley vuonna 1965 albumissaan Elvis Foreverione. Käännöksiä ja mukaelmia. Laulun on mukaillen suomentanut V. Arti nimellä soi iltakellot. 1. Tšekissä laulu on tullut tunnetuksi Valdemar Matuskan esittämänä nimellä Krasna Schönibel. Taimaassa laulun ensimmäisestä säkeestä on tullut Silpakornin yliopiston tunnuslaulu, sillä yliopiston perustaja, Silpa Virasri Corrado Feroci, oli syntyjään italialainen. Laulun tainkielisen version nimi on Silpakornium Silpaknim. Laulu tunnetaan myös The Andy Griffith SHOV:stä, jossa se esiintyy jaksossa. The Song Festers. Lucian päivään liittyvät versiot Lusiajuhla Vaxholmin kirkossa Ruotsissa 2017. Ruotsissa, Norjassa ja Tanskassa sekä Suomessa etenkin suomenruotsalaisten keskuudessa sävelmä liittyy ennen kaikkea 13. joulukuuta vietettävään Lucian päivän yhteyteen. 2. Ruotsin kielellä sävelmään, Ruots. Lusiasongen on laadittu useitakin tähän aiheeseen liittyviä sanoituksia, joista tunnetuimmat ovat Sankta Lucia, Jusklara Hägring Pyhä Lucia, Kirkas ilmestys, 3. Nathan Gore Tungafjet yö kulkee raskain askelin sekä 1970-luvulla tehty lastenlauluversio Ute är mörk och kallt ulkona on pimeää jii. A. Kylmää. Suomenkielisen Lucian päivään liittyvän sanoituksen on kirjoittanut Erkki Ainamo ja se alkaa sanoilla. Taivaalla tähtivyö. 4. Suomen evankelisluterilaisen kirkon jumalanpalveluselämän aineistossa on materiaalia Lucian päivää varten, ja siinä on osana Anna-Mari Kaskisen kirjoittama lusialaulun teksti Sankta Lucia, tultasi kannat, kylmyyteen maailman toivoa annat. 5. Elokuvamusiikkina. Santa Lucia-laulu esiintyy myös elokuvamusiikkina. Sen on esittänyt Elvis Presley elokuvassa Viva Las Vegas, ja se esiintyy myös Marx-veljesten elokuvassa Ilta-oopperassa. Laulun loppuosa esiintyy Jackin ja Davidin laulamana myös elokuvassa Ihmissusi Lontoossa heidän kulkiessaan seiteessä Englannin maaseudulla. Italialainen laulu ja sen suomennos. Laulun italiankieliset sanat ja niiden suomennos. Italiaksi suomeksi. Sul mare luzzica l'astro d'argento. Pleisda e l'onda, prospero e il vento. Sul mare luzzica l'astro d'argento. Pleisda e l'onda, prospero e il vento. Venite alicail baaketta mia. Santa Lucia. Santa Lucia. Venite alicail baaketta mia. Santa Lucia. Santa Lucia. Con questo zeffiro, così soave. Oh,
Quem bello star sulla neve. Con questo zeffiro, così soave. Oh, quem bello star sulla neve. Su passeggeri, venite via. Santa Lucia, Santa Lucia. Su passeggeri, venite via. Santa Lucia, Santa Lucia. Infra le tende, bandir la sena. In una sera così serena. Infra le tende, bandir la sena. In una sera così serena. Chi non dimanda, chi non desia. Santa Lucia, Santa Lucia. Chi non dimanda, chi non desia. Santa Lucia, Santa Lucia. Mare si pleisda, vento si caro. Scode fa i triboli al marinaro. Mare si pleisda, vento si caro. Scode fa i triboli al marinaro. Eva gridando con allegria. Santa Lucia, Santa Lucia. Eva gridando con allegria. Santa Lucia, Santa Lucia. O dolce Napoli, o suol bito. Uve soraide volle il crito. O dolce Napoli, o suol bito. Uve soraide volle il crito. Tu sei l'impero dell'armonia. Santa Lucia, Santa Lucia. Tu sei l'impero dell'armonia. Santa Lucia, Santa Lucia. Or che tardeit, bella è la sera. Spira anoretta fresca e leggera. Or che tardeit, bella è la sera. Spira anoretta fresca e leggera. Venite alicia il baghetta mia. Santa Lucia, Santa Lucia. Venite alicia il baghetta mia. Santa Lucia, Santa Lucia. Meren yllä tuikkii hopeinen tähti. Hiljaisia ovat aallot, suotuisa tuuli. Meren yllä tuikkii hopeinen tähti. Hiljaisia ovat aallot, suotuisa tuuli. Tulkaa ketterään pieneen veneeseeni. Santa Lucia, Santa Lucia. Tulkaa ketterään pieneen veneeseeni. Santa Lucia, Santa Lucia. Tällä vienolla tuulella. Ah, kuinka kaunista on olla veneessä. Tällä vienolla tuulella. Ah, kuinka kaunista on olla veneessä. Matkustajat, tulkaa kyytiin. Santa Lucia, Santa Lucia. Matkustajat, tulkaa kyytiin. Santa Lucia, Santa Lucia. Sisällä teltoissa, jättäen illallisen tuonnemmaksi. Tällaisena rauhallisena iltana. Sisällä teltoissa, jättäen illallisen tuonnemmaksi. Tällaisena rauhallisena iltana. Kuka ei pyytäisi, kuka ei kaipaisi. Santa Lucia, Santa Lucia. Kuka ei pyytäisi, kuka ei kaipaisi. Santa Lucia, Santa Lucia. Meri niin rauhallinen, tuuli niin raikas. Saa purjehtijan murheet unohtumaan. Meri niin rauhallinen, tuuli niin raikas. Unohtuu, mikä aiheuttaa murheita purjehtijalle. Ja huutakaa hilpeästi. Santa Lucia, Santa Lucia. Ja huutakaa hilpeästi. Santa Lucia, Santa Lucia. Oi suloinen Napoli, oi siunattu seutu. Jonka sitä luodessa toivottiin hymyilevän. Oi suloinen Napoli, oi siunattu seutu. Jonka sitä luodessa toivottiin hymyilevän. Olet sopisoinnun kuningaskunta. Santa Lucia, Santa Lucia. Olet sopisoinnun kuningaskunta. Santa Lucia, Santa Lucia. Nytkö viivytellä? Ilta on kaunis. Pieni tuuli puhaltaa raikkaana ja kevyesti. Nytkö viivytellä? Ilta on kaunis. Pieni tuuli puhaltaa raikkaana ja kevyesti. Tulkaa ketterään pieneen veneeseeni. Santa Lucia, Santa Lucia. Tulkaa ketterään pieneen veneeseeni. Santa Lucia, Santa Lucia. Italialainen oopperalaulaja. Lucian päivä. Pyhän Lucian muistopäivä 13. Joulukuuta hyvää Lucian päivää. Santa Lucia.
terveen! Terve! Kyllä. Joo. Oo. Kyllä. Näin on. Näin on näreet. Kyllä. Eiköhän aleta laulamaan tämä Pyhä Lucia. Kyllä. Joo. Pyhä Lucia. Joo. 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 No niin. Joo. Aletaanhan laulaa. Lucian päivän joulu laulu. Taivaalla tähti vyö kirkkaana loistaa. Viestiä jouluyön tuikkeensa toistaa. Taivainen kirkkaus, riemuisa julistus, kynttilät syttyy, kynttilät syttyy. Metsin jo Pohjolan, vaipan luo hanki. Ja maa on valkean verhonsa vanki. Taivaisen hohteen tuo, Lucia valon suo. Santa Lucia, Santa Lucia. Kiitet luo helmivyön valkoisen kaapuun. Kätköstä tähti talviyön luoksemme saapuu. Lucia seppelpää juhlista hetki tää. Saavuthan luoksemme, Pyhä Lucia. Kiitos. Kiitos kaikille. Ja nyt seuraavaksi. Toinen Lucian kappale, joka on kaikille aika lailla tuttu. Joo. Kyllä. Kaikille varmasti semmoinen kappale tuttu, kun... Joo. Joo. Semmonen kappale on varmaan kaikille tuttu, joka on
Joo. Tähti kirkkaana loistaa. Olli Santa. Hetkenä keskiyön koiton katsomme korkeuteen. Kuulemme kellojen soiton tunnelman jouluiseen. Enkelten laulu taivaasta soi rauhaa toivoamaan. Herra ei hylkää milloinkaan toi tähtensä maailmaan. Rakkautta maailman yöhön uinuva lapsi tuo. Taivalluksemme ja työhön valoaan tähti luo. Enkelten laulu taivaasta soi rauhaa toivoamaan. Herra ei hylkää milloinkaan toi tähtensä maailmaan. Saavuimme matkamme päähän äärelle seimen sen. Siunus yllemme jäähän meitä vain suojellen. Rauhasta unta nähdä voi, lapsonen meille sen toi. Hän sydämiimme riemun loi, se uutta laulua soi. Enkelten laulu taivaasta soi rauhaa toivoamaan. Herra ei hylkää milloinkaan toi tähtensä maailmaan. Kiitos. Ja nyt sitten vielä. Joo. Vielä tuota. Odotahan hetki. Kohta näet. Tää mikä kappale on minulla mielessä tähän Lucian päivään. Vaikka Lucian päivä onkin vain kerran vuodessa, niin onhan tässä myös hyvätkin puolensa. Kyllä. Joo. Kuunnellaan. Lucian päivää kaikille.
Joulukuun 14. päivä nimipäivä Jouko. Joulukuun 15. nimipäivä Heimo ja Noa. Tänään on suomalainen jouluateria. Joulun aikaan syötävä runsas, monta ruokalajia sisältävä ateria. Jouluateria on perinteisesti joulun aikaan syötävä runsas, monta ruokalajia sisältävä ateria. Moderni vaihtoehtoinen jouluateria Helsingissä. Perinteisen kinkun asemasta tarjolla on soijakinkku. Tätä artikkelia tai sen osaa on pyydetty parannettavaksi, koska se ei täytä Wikipedian laatuvaatimuksia. Tarkennus. Käytännössä lähteetön. Sisällöstä suuri osa söpöstelevää triviaalia haukionkalaa. Historia. Ennen vanhaan pula-aikana jouluksi pyrittiin järjestämään herkullista syötävää, jotta ateria olisi koko vuoden paras. Lapset saivat siirapista tehtyjä karamelleja ja sokeria oli saatavilla. Jouluruokiin liittyy sanonta, kun loppiainen lopsahtaa, kaali kuppiin kopsahtaa. Tämä tarkoittaa sitä, että joulunajan herkulliset ruuat on syöty loppuun ja paluu arkeen tapahtuu suurin piirtein loppiaisen aikoihin. Jouluateria jätettiin ennen pöydälle koko yöksi. Sitä saivat sitten kotitontut ja muut nälkäiset käydä syömässä pitkin yötä. Nykyaika. Jouluateria on tärkeä osa joulua. Jouluna on ollut tapana syödä hyvin ja jopa öisin ruokailuperinteen mukaan on sallittua. Mausteet olivat entisaikaan statussymboleita, mitä maustetumpi ruoka, sitä rikkaampi perhe. Joulun mausteilla on todella pitkä historia. Niitä tuotiin kaukaisista maailmankolkista ja ne yhdistettiin ylelliseen elämään. Monet mausteet olivat aikoinaan kullan ja jalokivien arvoisia. Hedelmistä jouluun ovat kuuluneet erityisesti omenat, mutta nykyisin monet eksoottisetkin hedelmät. Perinteiseen suomalaiseen joulupöytään kuuluvat erilaiset laatikot, kuten maksa, porkkana, lanttu ja perunalaatikko ja yleensä aina joulukinkku, ostettu tai itse valmistettu. Nykyisin kinkun vaihtoehtona voidaan tarjota kalkkunaa tai vegaaneillekin sopivaa seitankinkkua. Myös rosolli, karjalanpaisti, luumukisseli sekä erilaiset kalaruuat kuten lipeäkala, kylmäsavustettu lohi sekä graavilohi ja siika ovat joulun ajan ruokia. Kalaruuat juontavat juurensa paastosta, jota ennen vietettiin adventtiaikana. Jouluaaton ruokia on riisistä valmistettu joulupuuro mantelaineen. Jouluna syödään myös joulutorttuja ja piparkakkuja, joita entisaikaan leivottiin jo viikkoja ennen joulua. Jouluateria on päätapahtuma sekä aattona että joulupäivänä. Kautta aikojen erilaiset alkoholijuomat, kuten glögi ja joulu- tai talviolluet kuuluneet monen suomalaisen joulun viettoon. Tilastojen mukaan alkon myynti kasvaa huomattavasti joulua edeltävien 2 viikon aikana ja litramääräisesti eniten kasvaa punaviinien myynti. Yksi glögi on yleistynyt joulujuomana ja ohittanut kahvin varsinkin pikkujouluissa. Nykyisin kuitenkin glögiä tarjotaan useammin alkoholittomana, joissakin paikoissa on tarjolla sekä punaviinillä terästettyä että alkoholitonta glögijuomaa. Nykyisin valmistetaan myös joulusimaa, joka muuten on varsinaisesti vappujuoma. Suklaa ja muut makeiset kuuluvat myös jouluun. 2. Ennen myös sahti on kuulunut joulupöytään koko Suomessa, mutta nykyisin sitä tarjotaan jouluruuan kanssa vain Hämeessä. 3. Monissa julkisissa laitoksissa, kouluissa ja työpaikoilla on ennen joulua yhteinen jouluateria. Nykypäivänä monissa yrityksissä tarjottava joulua edeltävä ateria valitaan muuksi kuin jouluisia ruokia sisältäväksi, koska katsotaan, että jouluruokaa saa aivan riittävästi jouluna. Tarjottava ateria on samalla kiitos henkilökunnalle kuluneen vuoden aherruksesta. Joulukuun 16. päivä. Nimipäivää viettävät Auli, Aulikki, Aada ja Adele 8. Yötä jouluun. Joulukuun 17. päivä nimipäivää viettää Raakel 7. Yötä jouluun. Tuo video. No niin. Nyt se on. Älä puhu. Ota uusi, ota uusi. No niin. Mitä on? Mitä tapaa?
tuonne on loppuosa tuonne. Vieläkö kuva? Kyllä. Joo. Noni. No nyt on hyvä. Noni. Nyt on hyvä. Saako lopettaa? Saanko. Mennä sanomaan, että ne on tippunut. Mitä? Sanomaan, että ne on tippunut ne avaimet. Sille sano sille naiselle. Katsopa, onko ne siellä. Siellähän ne on. Anna mulle tänne. Anna minä laita taskuun, niin ainakaan tipuus. Anna mulle, niin mä laitan samaa kuin omaa, niin ei ainakaan tipu. Mulla on varkut. No niin. Nyt kun jatkaa. No tuohon pois sieltä. Ei muuta kuin tänne päin vaan käveen. Tänne päin ryömit. Mutta on sinun vuoro mennä päin. En minä sinne mennä. Mennään. Ei varmaan ole. Mitä? En minä sinne mennä. Mä et oo pelastanut sitten. En mä. Mene nyt. En minä. Muutakin hiki. Oh. No niin nyt. No niin. No niin. No niin. Katsotsi taiteilija. En tiedä, kokeile. En minä tiedä. Anna mennä. Oo istu ollei koko ajan. Niin. En minä tiedä. Istut vaan ja tuut alas. Joo. Noin. Eihän se oo kovaakaan. Ei ollut kova. Aina 100.
Aina saat. No niin. Joo. Tervetuloa tänne Superparkkiin. Ja täällä on ilo ylimmillään. Ilo ylimmillään. Ja nyt katsokaa tarkkaan. Tämän hetken te muistat loppuikäs. Nyt lähti video. Ensi viikolla on jouluaatto ja olkaa ihmisiksi ja kunnolla, että joulupukki tonttuineen voi tuoda sinulle lahjat. Ja ole ystävällinen ja liian kiltti tonttu. Ja hyvää joulua toivottaa koko Superparkin väki.
mahtava jäädä joululomalle tässä meidän jutussa. Ja joulu lähenee kovaa vauhtia. Ja hyvää uutta vuotta toivottaa 2022. Good Jul! Good Jul! Ja hyvää joulua! On joulun aikaa elämme. Joulun aika on mahtavaa aikaa näin joulun alla. Kyllä. Eikö ookki? No niin, puhu. No niin, eikö ookki? Hyvää joulua. Tänään kovempaa. Hyvää joulua. Joo. Itse kullekin. Kyllä. Joulukuun 18. päivä. Aapo, Rami ja Aappo 6. Yötä jouluun. Tänään on joulukuun 19. päivä. Nimipäivää viettävät Iiro, Iisakki, Iikka ja Isko 5. Yötä jouluun. I have Swiss knife. Täällä ollaan. Kyllä. Arvattekaa, missä olen. Leppiniemen tielenkki. Kyllä. Näin on näreet. Kyllä. Näin on näreet. Ei kai siinä. Varo! Varo! Putoamisvaara!
minä suoritin Leppiniemen lenkin. Kyllä. Tänään on joulukuun 20. päivä ja arvatkaa mikä on tarkoitus tälle päivälle 4 yötä jouluun ja nimipäivä Kerkko ja Benjamin. Tiernapojat. Suomalainen jouluperinne. Tämä artikkeli käsittelee laulunäytelmää. Tiernapojat on myös Timo Rautiainen et Trio Niskalaukaus yhtyeen EP. Tiernapojat eli Tähtipojat on vuosisatoja vanha suomalainen jouluperinne, laulunäytelmä, jota nuoret pojat alun perin kiersivät taloissa esittämässä. Perinne tunnetaan varsinkin Pohjois-Pohjanmaalla. Kuvaelma perustuu pääasiassa Matteuksen evankeliumiin ja kertoo Itämaan tietäjien matkasta Jeesuslapsen luo sekä kuningas Herodeksesta, joka määrää sotilaansa surmaamaan kaikki pienet poikalapset toivoen siten saavansa hengiltä myös vastasyntyneen Jeesuksen, juutalaisten kuninkaan. Nykyään tiernapoikanäytelmää esitetään lähinnä erilaisissa joulu- ja pikkujoulujuhlissa. Tiernapoikia Oulussa vuonna 1946. Historia. Tiernapojat suomalaisessa joulupostimerkissä. Tiernapoikaesitysten juuret ovat keskiaikaisissa raamatullisia tapahtumia kuvaavissa mysteerinäytelmissä. Yksi aluksi näitä raamattuun pohjautuvia näytelmiä esitettiin kirkossa liturgian osana ja kielenä oli latina. Tiernapojat kuvaa alun perin kolmen tietäjän käyntiä Herodeksen ja Jeesuslapsen luona, ja muualla Euroopassa sen esitys ajoittui kolmen kuninkaan juhlaan eli loppiaiseen. Yksi esimerkiksi Kölnissä tunnettiin jo keskiajalla kansantapana kolmen kuninkaan laulanta, jossa oli myös näytelmällisiä osuuksia. 2K. Koska kolmen tietäjän oli tulkittu edustavan kolmea tunnettua maanosaa, Eurooppaa, Aasiaa ja Afrikkaa, esitettiin yksi heistä kirkollisissa maalauksissa usein mustaihoisena, minkä vaikutuksesta jo tuolloin näytelmässäkin oli nykyistä suomalaista versiota muistuttava Herodeksen ja Mustan kuninkaan, kohtaus. 2. Laulun nykyiset sanat, joiden mukaan olisi palannut Murjaanien maasta, ovat tosin syntyneet paljon myöhemmin ilmeisesti sekaannusten johdosta eikä niillä ole mitään raamatullista tai historiallista pohjaa. 3. Alkuperäisessä saksalaisessa versiossa sen sijaan Musta kuningas itse sanoi tulleensa sieltä. 3. Pohjoismaissa näytelmää oli uskonpuhdistuksen jälkeen lakattu esittämästä kirkoissa, mutta kansanomaisemmassa muodossa sitä alkoivat esittää koululaiset. Kiertelevät lauluseurueet esittivät sitä tavallisesti tapaninpäivästä loppiaiseen, joskus nuutinpäivään saakka 4, ja keräsivät samalla sekä tuohon aikaan kalliita kynttilöitä talviiltojensa valonlähteeksi. Ruotsissa näytelmä tunnettiin nimellä Stjärngossen. Siinä esiintyjiä oli yleensä 5 tai 6. 3 Itämaan tietäjää sekä Juudas ja tähden pyörittäjä Ruots. Schönkungen, joskus myös Herodes. 4 Toisinaan henkilöitä on ollut jopa 20. Edellisten lisäksi Murjaanien kuningas, Knihti, Maria, Joosef, juutalaisten kuningas ja paimen sekä esityksen johtaja. 3 Näytelmä herätti toisinaan myös pahennusta. Vuodelta 1655 on Tukholmasta tieto, jonka mukaan muutamia koululaisia syytettiin siitä, että nämä joulun tienoissa olivat kierrelleet tähti mukanaan ja apinoineet Kristuksen syntymää ja muita pyhiä asioita. Helsingistä maistraatin pöytäkirjoista vastaavanlainen pahennusta herättänyt tieto on vuodelta 1797. Niin muodoin tällaisen ehkäisemikseksi maistraatti katsoo hyväksi kieltää jokaista valepukuista henkilöä, tähtipoikaa ja joulupukkia kiertelemästä ja pihoihin ja taloihin menemästä 20 hopeataalerin sakon uhalla. Suomessa varhaisimmat varmat tiedot tähtipoikien esiintymisestä ovat vasta 1800-luvun alusta. 5 Tapa yleistyi ensin Lounais-Suomen rannikkokaupungeissa ja Oulun seudulla ja myöhemmin sisämaan koulukaupungeissa. Ensimmäinen nimeltä tunnettu tiernapoika Suomessa on myöhemmin kansallisrunoilijanakin tunnettu Johan Ludvig Runeberg, joka vuonna 1816 vuoden ikäisenä esiintyi tähtipoikaryhmässä syntymäkaupungissaan Pietarsaaressa. 5. Tiernapoikanimitystä ruotsin sanasta stjärna, tähti, on alkuaan käytetty vain Oulun seudulla,
Itä-Suomessa nimitys on ollut Säärna tai Seernapojat, Lounais-Suomessa Tähtipojat ja Hämeessä Tapaninpojat. 1. Laulu. Keisari Aleksanteri, jossa ylistetään keisari ja suuriruhtinas Aleksanteri II, lisättiin näytelmään 1800-luvun lopulla todennäköisesti viranomaisten tyynnyttämiseksi. Sen sijaan itsenäisyyden ajalla Venäjän keisarin kehuminen ei ollutkaan enää suotavaa, ja suuriruhtinaan tilalle ehdotettiin laulettavaksi Pohjolan sotasankari Mannerheim. 6.7. Tämä ei kuitenkaan koskaan vakiintunut osaksi näytelmää ja nykyäänkin tiernapojat laulavat keisari Aleksanterista, Suomenmaan S. Uuriruhtinaasta. Vielä 1900-luvun alussa kuvaelmaa esitettiin monina toisistaan poikkeavina versioina. Mukana saattoi olla jopa 8-9 poikaa, joista yksi oli usein Kyppä Kiinanmaasta, kyttyräselkäinen hahmo, joka puikkelehti muiden joukossa ja keräsi erikseen rahaa. 6. Nykyiseen muotoonsa kuvaelman vakiinnuttivat lopullisesti vasta Yleisradion ohjelmat vuodesta 1933 alkaen sekä samoihin aikoihin ilmestyneet L. Ukemisto Suomen lapsille -teossarjan I-osa ja Pohjoispohjalaisten laulukirja. 6. Tämän jälkeen kuvaelman saatua vakiintuneen muotonsa se on myös julkaistu painettuna vuoteen 2004 mennessä jo 28 eri painoksena. 6. Oulussa tiernapoikaperinne on säilynyt elinvoimaisena. Ensimmäinen maininta Oulun tiernapojista on Oulun Viikkosanomissa 11.1.1873, niin sanotut tiernapojat ovat tänäkin talveena, kuten tavallisesti ennekin joulujuhlina, ahkerasti pyörineet ihmisten ovilla temppujansa näyttelemässä. Entisaikaan ryhmien kilpailu oli kovaa, saattoivathan yhden joulunajan siintymispalkkiot lähennellä työmiehen kuukauden palkkaa. Esiintymisalueista kilpailtiin ja voitiin jopa joutua käsirysyyn toisten ryhmien eli roikkain kanssa. Päämääränä oli rikkoa toisten varusteet ja erityisesti tähti. 1940-luvulla sotien jälkeen tiernapoikia liikkui niin paljon, että esiintyminen tehtiin luvanvaraiseksi. Vain parhaat laulajat pääsivät kiertämään. Vuoden 1969 uusi poliisiasetus salli ryhmien kierrellä ilman lupaa Oulussa. Laulujen alkuperä. Rauno Myllylän tutkimusten mukaan monet tiernapoikien laulujen sävelmät ovat peräisin vanhoista kansanlauluista, mutta niissä on vaikutteita myös P.A. Kantions kokoelmasta ja vanhasta virsikirjasta. Sävelmien alkuperää ei tarkemmin tunneta, mutta nykyisessä muodossaan ne muodostavat selvästi yhtenäisen kokonaisuuden siten, että samat aiheet toistuvat monissa lauluissa. Esimerkiksi alkutervehdyksen sanat. Itse kullekin säädylle lauletaan samoilla sävelillä kuin Herodeksen laulun sanat. Hevosillaan ja ratsuillaan. 8. Myös eräiden laulujen sanat ovat aikoinaan esiintyneet virsikirjassa. 9.6. Laulu Piltin synnytti Betlehem esiintyi vuoden 1701 virsikirjassa loppiaisvirtenä numero 139. 10. Sen alkuperäisistä 9 säkeistöstä on tiernapoikanäytelmän nykyisessä versiossa kuitenkin mukana vain 3 ensimmäistä. 11. Virren sanat ovat käännös jo P.A. Kantions kokoelmassa esiintyneestä laulusta P. Jue Natus in Bethlehem 12, jossa ne ovat 1, 8 ja 9. Säkeistönä, joskin sävelmä, jolla se nykyisin lauletaan, poikkeaa alkuperäisestä täysin. 13. Folke Boliuksen mukaan eräs tiernapoikien puhelauluista, jonka sanat ovat peräisin joulun epistolateksteistä, perustuu alkujaan ruotsalaiseen perinteeseen. 6. Uusin tiernapoikien nykyisistä lauluista on lapsi syntynyt meille, joka on peräisin vasta vuodelta 1914. 9. Näytelmän lopulla esitettävä laulu, synti suuri surkia, jopa joutui jouluaamu, on alkujaan Juho Rännärin vuonna 1854 kirjoittama arkkiveisu. Alun perin siinä oli 16 säkeistöä, josta nykyisin lauletaan yleensä vain 4. 6. Henkilöt. Tiernapoikien henkilöt tyypillisissä asuissaan. Vasemmalta oikealle knihti, murjaanien kuningas, Herodes ja Mänkki. Kuvassa hämäläisosakunnan laulajien tiernapojat 1990-luvulla. Näytelmässä on yleensä 4 henkilöä. Kuningas Herodes,
Murjaanien kuningas, Herodeksen sotilasknihti ja mänkki eli tähdenpyörittäjä. Näytelmän kieli on säilynyt vanhahtavana Oulun murteena. Päähenkilöillä on vuorollaan omat laulusoolonsa. Väliin lauletaan yhdessä, väliin on myös puhetta. Näytelmän lopussa tiernapojat toivottavat hyvää joulua ja pyytävät palkkiota esityksestään. Näyttelijöiden rooliasut vaihtelevat, mutta tyypillisiä piirteitä ovat seuraavat. Kuningas Herodes on pukeutunut viittaan ja kruunuun. Murjaanien kuningas on pukeutunut kuten Herodes ja värjännyt kasvonsa mustaksi. Knihdin asu on yksinkertaisempi ja hänellä on yleensä suoran lieriön muotoinen hattu. Mänkillä on viitta, pyörivä tähti kepin päässä ja joskus kartion muotoinen hattu. Kaikilla paitsi mänkillä on lisäksi miekka. Knihdin nimi perustuu ruotsalaiseen sotilasta tai ritaria tarkoittavaan sanaan knecht vertaa. Nihti. Yksi mänkkihahmon alkuperä ei ole selvä. Se voi tulla nahkojen käsittelyssä käytetystä polvilaudasta eli mänkistä, jota on joskus pidetty tähden jalustana, tai ruotsin sanasta manneken, mannekiini, joka oli keskiaikaisissa näytelmissä vuorosanoja vailla oleva näyttelijä, jonka tehtävänä oli kantaa kulisseja. 1. Näytelmän kulku. Näytelmän alussa knihti pyytää lupaa esiintyä, tulla laulamaan. Tätä seuraa tervehdyslaulu, jossa toivotetaan hyvää joulua. Herodes on matkalla Betlehemiin ja laulaa kulkien samalla edestakaisin Murjaanien kuninkaan ja knihdin ylös ristiin kohotettujen miekkojen välistä. Jokaisella alituskerralla hän lyö ristissä olevat miekat erilleen omalla miekallaan. Tätä seuraa Murjaanien kuninkaan ja Herodeksen vuoropuhelu, jossa Herodes käskee Murjaanien kuninkaan polvistua eteensä. Murjaanien kuninkaan on soolosuuden jälkeen alistuttava ja polvistuttava. Mänkki ilmoittaa ilosanoman Jeesuksen syntymästä. Kaikki laulavat laulut, Piltin synnytti Bethlehem, on lapsi syntynyt meille, ja tähti se kulkeepi. Näistä viimeksi mainittu kertoo Betlehemin tähdestä ja Itämaan tietäjistä, jotka tulevat antamaan lahjoja Jeesuslapselle. Sitä laulettaessa mänkki samalla pyörittää tähteä. Herodes tiedustelee knihtiltä, onko tämä nähnyt niitä kolmea itäisen maan viisasta miestä, mihin knihti vastaa heidän livahtaneen omalle maalleen eri teitä. Herodes suuttuu tästä ja käskee knihdin mennä Betlehemiin tappamaan kaikki alle 2-vuotiaat poikalapset. Knihti kulkee samalla tavalla kuin Herodes ja Murjaanien kuningas ristiin kohotettujen miekkojen alta ja laulaa soolon. Knihti kertoo olevansa urhoollinen sotamies, joka on pakotettu tottelemaan keisaria, joten keisari vastaa hänen teoistaan. Knihti poistuu hetkeksi. Sillä aikaa muut laulavat ylistystä keisari Aleksanterille, Suomen suuriruhtinaalle, kiittäen häntä orjuuden ja Styrängin lopettamisesta. Knihti palaa ja ilmoittaa tappaneensa kaikki poikalapset tässä kohtaa näytelmässä hänen miekkansa on usein värjätty punaisella liidulla aiheen dramatisoimiseksi. Herodes palkitsee hänet urheudesta. Kaikki laulavat siitä, miten enkelit ilmoittivat paimenille vapahtajan syntymästä. Näytelmä päättyy Jumalan ylistykseen. Lopuksi knihti pyytää lanttia ja mänkki kynttilänpätkää tähteen. Palkkion keräämisen jälkeen kaikki laulavat kiitoslaulun, toivottavat vielä kerran hyvää joulua ja poistuvat. Kritiikki. Joulun 2017 alla Yleisradion toimittaja Päivi Puukka julisti tiernapoikien olevan rasistinen perinne. Juttuun oli haastateltu feminististä blogia pitävää taideyliopiston tutkija Minja Koskelaa, jonka mukaan perinteeseen liittyy rasistinen blackface-käytäntö. Marajan Abdulkarimin mukaan blackface pilkkaa alisteisessa asemassa olevien tilannetta ja ominaisuuksia ja tekee näistä karikatyyrejä. Puukka rinnastaa Murjaanien kuninkaan hollantilaiseen joulun Zwarte Piet-hahmoon. 14. Tavarataloketju Stockmann julkaisi joulun 2017 alla videon, jossa Helsingin keskustan Stockmannin työntekijät esiintyivät tiernapoikina. Tavaratalo veti videon pois sosiaalisen median arvostelun vuoksi. Yhtiö pyysi anteeksi ja ilmoitti, että sen harkintakyky oli pettänyt. 15. Itämaan tietäjät. Uuden testamentin henkilöitä. Itämaan tietäjät. Uuden testamentin henkilöitä. Hakusana, kolme viisasta miestä, ohjaa tänne. Suomalaisesta elokuvasta kerrotaan artikkelissa kolme viisasta miestä elokuva. Itämaan tietäjät M. Craig. H.
hoi magoi apo Anatolon, hoi magoi apo Anatolon ovat Uudessa testamentissa Matteuksen evankeliumissa mainittuja oppineita, jotka Raamatun mukaan tulivat idästä Betlehemiin osoittamaan kunnioitusta ja tuomaan lahjoja Jeesuslapselle. Heidät tunnetaan myös nimillä kolme viisasta miestä ja kolme kuningasta, vaikkakaan Raamatussa ei mainita tietäjien lukumäärää. Tietäjät Raamatussa. Matteuksen evankeliumin mukaan viisaat miehet tulivat itäisiltä mailta Jerusalemiin kunnioittaakseen vastasyntynyttä Messiasta, juutalaisten kuningasta, sillä he olivat nähneet taivaalla tähden, jota he pitivät merkkinä tämän luvatun kuninkaan syntymästä. Kun tietäjät tiedustelivat kuningas Herodekselta lapsen olinpaikkaa, tämä kutsui koolle ylipapit ja kirjanoppineet ja kysyi heiltä, missä Messiaan odotettiin syntyvän. Nämä vastasivat luukmalla profeetta Miikan kirjasta kohdan, jossa Messiaan ennustettiin syntyvän Betlehemissä. Yksi Herodes pyysi tietäjiä ottamaan asiasta selvää ja kertomaan palatessaan hänellekin. Tietäjät löysivät Jeesuslapsen luo seuraamalla samaa tähteä, jonka he olivat jo kotimaassaan nähneet ja jota on alettu kutsua Betlehemin tähdeksi. Päästyään perille he kumarsivat lasta ja antoivat hänelle kallisarvoisia lahjoja. Kultaa, mirhaa ja suitsuketta. Unessa Jumala varoitti heitä menemästä paluumatkallaan Herodeksen luo, joten he palasivat toista tietä takaisin omalle maalleen. 2. Tietäjiä ei mainita missään muussa Raamatun kohdassa, jollei mukaan lasketa paria Vanhan testamentin viittausta lahjoja tuoviin kuninkaisiin 3-4. Raamattu ei kerro heidän nimiään tai lukumääräänsä eikä mainitse heidän olleen kuninkaallisia. Alkuperäinen kreikankielinen teksti magoi apo Anatolon on vuoden 1992 suomennoksessa suomennettu sanoilla tietäjiä idästä. Kreikan sana magos monikossa magoi viittaa maageihin, jotka olivat alun perin miidialainen heimo, mutta josta myöhemmin tuli papillinen kasti Persian valtakunnassa. 5 maageilla oli osaamista filosofiassa, lääketieteessä ja luonnontieteissä. He olivat myös ennustajia ja unien tulkitsijoita. 6. Matteus näyttää käyttävän termiä kuvaamaan tietynlaisia tähtitieteilijöitä, mutta sanan tarkka merkitys on silti tulkinnanvarainen. 5. Vasta paljon myöhemmin sana maagi on muuttunut viittaamaan magiaan eli taikuriin tai velhoon. 6. Raamattu ei myöskään mainitse tietäjien vierailun tarkkaa ajankohtaa. Vastoin yleistä mielikuvaa tietäjät eivät tulleet paimenten kanssa tapaamaan vastasyntynyttä Jeesuslasta seimen äärelle, vaan taloon, jossa he näkivät lapsen ja hänen äitinsä. 7. Raamatun mukaan seimellä kävivät paimenet. 8. Myöhemmät legendat. Vicente Gil, Adoracao dos Magos, noin 1498-1518. Tarinaa on kristittyjen keskuudessa muunneltu runsaasti. Vanhoissa seinämaalauksissa tietäjien lukumäärä vaihtelee 2 ja 8 välillä. Perinteinen lukumäärä 3 näyttää tulleen Raamatussa mainittujen erilaisten lahjojen lukumäärästä. Varsinkin katolisen kirkon piirissä heidän on yleisesti uskottu olleen kuninkaita, ja sen mukaisesti puhutaankin yleisesti 3 kuninkaasta. Tällä nimellä heidät yleisesti tunnetaan protestanttisissakin maissa, vaikka protestanttiset kirkot puhuvatkin mieluummin Itämaan viisaista tietäjistä. Tietäjien nimiä ei mainita Raamatussa. Syyriassa on kuitenkin jo vanhoista ajoista uskottu, että he olivat Larvandad, Hormisdad ja Gushnaseif. Länsimaissa vakiintui 700-luvulla käsitys, että heidän nimensä olisivat olleet Kaspar, Melzia ja Balthasar. 9. Nimet vaihtelevat eri kulttuureissa. Esimerkiksi Etiopiassa kuninkaiden uskotaan olleen Hor, Basaneita ja Karsudan. Syyrialaiset nimet ovat alkuperältään ilmeisesti persialaisia toisin kuin länsimaiset, joilla ei ole mitään erityistä merkitystä lähde. 3. Kuninkaan pyhäinjäännöslipas Kölnin tuomiokirkossa sisältää perimätiedon mukaan Itämaan tietäjien luita. Ne löysi pyhä Helena pyhinvaellusmatkallaan Palestiinaan. Hän vei jäännökset Konstantinopoliin Hagia Sofia kirkkoon, josta ne siirrettiin Milanoon ennen päätymistään Kölniin vuonna 1164. Iranilaisen tradition mukaan tietäjät olivat kotoisin Savehin kaupungista Persiasta ja heidät on haudattu sinne. 10. Perinteitä.
Loppiainen vietetään tammikuun 6. päivänä, ja se on läntisissä kirkkokunnissa Itämaan tietäjien juhla. 9 ensimmäisinä vuosisatoina kristinuskon historiassa loppiainen oli jouluakin tärkeämpi juhlapäivä. Nykyään sitä pidetään joulunajan päätöspäivänä. Erityisesti Espanjassa ja muilla Espanjan sekä katalaaninkielisillä alueilla 3 viisaan miehen Espanja. Los Reis Magos, katalaani. Els Reis Max Dorient juhla on tärkeä, sillä tietäjät kamelaineen toimivat siellä joulupukin vastineena, joille lapset lähettävät kirjeitä. Yöllä tietäjät tulevat taianomaisesti idästä tuomaan lahjoja. Joillakin alueilla lapset valmistavat tietäjille ja kameleille ruokaa ja juomaa virkistäytymistä varten. Espanjankielisissä kaupungeissa järjestetään loppiaisena kulkueita, joissa kuninkaat ja heidän palvelijansa heittävät lapsille karamelleja. Nykyään tämä perinne elää sulassa sovussa joulupukin Espanja. Papa Noel, katalaani. Tio de Nadal kanssa. Kataloniassa on vielä tämän lisäksi erityisiä Itämaan tietäjiin liittyviä tapoja, osa paikallisia, osa laajemmalle levinneitä. 3 kuninkaan kulkueen alkoissa Valensiassa väitetään olevan maailman vanhimman. Näissä kulkueissa tietäjät jakavat lapsille pieniä lahjoja. Melchioria pidetään kolmikosta nuorimpana ja hän jakaa lapsille koruja ja muuta rihkamaa. Kataloniassa hänellä on kuitenkin usein pitkävalkoinen parta, joka on Jeesuksen rangaistus nuoruudellaan ja voimakkuudellaan kerskuneelle Melchiorille. Melchiorin lisäksi Kaspar on vaaleaihoinen, mutta ruskeahiuksinen, hän tuo lapsille leluja. Balthasar on tummaihoinen ja pukeutunut kuin arabi. Hänen tehtäväkseen jää antaa hiilikimpale tuhmille lapsille, lähde. Suomessa tiernapoikalaulunäytelmä on erityinen 3 kuninkaan muistoa vaaliva perinne. Tietäjät lahjoineen, usein kamelaineenkin ovat osa jouluseimeä. Seimiasetelmissa tietäjät voivat saada hahmonsa paikallisesta kulttuurista. Symboliikka. Chotto di Bondonen Frisco kuninkaiden kumarrus noin vuodelta 1306 Skrovegnin kappelissa Padovassa. Kristillisessä taiteessa Itämaan tietäjät ovat suosittu aihe. Yleensä esitetään joko heidän matkansa tähteä seuraten tai tilanne, jossa he antavat lahjoja Jeesuslapselle, niin sanottu kuninkaiden kumarrusaihe. Betlehemin tähti piirretään usein pyrstöllisenä komeettana. Usein heidät kuvataan erilaisissa joulukoristeissa ja seimiasetelmissa sekä monissa joululauluissa, joista Suomessakin tunnetuin on ranskalainen 3 kuninkaan marssi. Myös tiernapoikanäytelmän laulut ovat varsin tunnettuja. Taiteessa tietäjät symboloivat usein miehen 3 ikäkautta, jolloin heidät esitetään nuorukaisena, aikuisena miehenä ja vanhuksena. Esimerkiksi Beda Venerabiliksen mukaan Kaspar oli nuori mies, Melchior vanhus ja Balthasar keski-ikäinen. 9. Joskus he kuvaavat myös 1300-luvulla tunnettuja 3 manteretta. Eurooppaa, Aasiaa ja Afrikkaa. 9. Tällöin Kasparilla on itämaisia piirteitä, Melchior on vaalea ja Balthasar tummaihoinen, kuten tiernapoikien murjaanien kuningaskin. Tietäjien tunnuksena etenkin Keski-Euroopassa käytetään 3 kuninkaan kruunua, josta Ruotsin kuningas Albrecht Mecklenburgilainen kopioi sen itselleen Ruotsin vaakunaksi. Tietäjät kirjallisuudessa. Michel Tournierin romaani 3 kuninkaan kumarrus 1980 kertoo Itämaan tietäjistä ja erityisesti 4. tietäjästä, joka ei ehtinyt Betlehemin seimen ääreen. Tietäjät esiintyvät myös Lev Wallasen romaanissa Ben Hur 1880, jossa Balthasar on egyptiläinen, Melchior hindu ja Kaspar kreikkalainen. Mainiota tiernapoikien päivää! Hyvää iltaa, hyvää iltaa, itse kullekin säädölle.
Ja me toivotan, ja me toivotan itse kullekin hyvä tierna poika päivää. Hyvä tierna poika päivää kaikille. No niin, pannaanpa vähän kappaleita soimaan tässä. Näin illan ratoksi. Tai siis aamu varhain se vasta on tässä, että katsotaan nyt, mitä me tehdään. Joo, semmoista se on. Pannaan joperuonan suu. Tämä tiernikset, kyllä. Ja me toivotan, ja me toivotan itse kullekin hyvää joulua. Ja me toivotan, ja me toivotan onnellista ja hyvää uutta vuotta. Kyllä. Hyvää iltaa, hyvää iltaa, itse kullekin sädylle. Ja me toivotan, ja me toivotan onnellista ja hyvää joulua. Sekä emänni, että isänni, että kesoi, että teboi, jokaiselle kun kuulolla on. Sekä rouva residentti, sekä Pentti ja muutkin. Sekä rouva residentti, sekä Pentti ja muutkin. No Mauno, sinä olet murjaani. Sinulta pitää minun kulmakarvat leikkaaman ja tuota hiuskiekkurasi kammattavan. En ole murjaani, sitä paitsi. Sinä et ole oikea mies minun kiekkuroitani arvostelemaan. Minä menen juuttaamalla oikeaan parturiin, maksoi mitä maksoi. Siitä mun miekkani pitää ja kellehän on lompakko niin ikään. No Martti! Sinä olet tähti, joka kuulut kolmeen viisaaseen mieheen, jotka kierrätte itäisellä maalla ja laitatte kansoja verolle antaviksi. Ovesta ulos, ovesta sisään, siitäkö miekkasi pitää? No tähti se vaelteli itäisellä maalla, ja toipi sieltä tuliaisiksi vaikka esimerkiksi tupakka ja mirhamia. Ja se toipi sieltä tuliaisiksi tupakka ja mirhamia. Thank you.
lahjat kalli kaikki sinne kantaa seipen tuo. Nyt astuu vielä tuo ja lahjat lapselle nyt kalli tuo. Se musta tietäjä mirhan tuo ja ruskea taas sutsuketta antavan valkean kruununsa kultaisen. Nyt laskee eteen lapset tietoisen. Komissaario Hautalehto, mustana virtaava Porvoon joki, nuorten miesten hyytävät kohtalot. Hautalehto, kylmä syli, nyt Siimores. Poikapäivää. Hyvää ilta. Tänään on joulukuun 21. päivä nimipäivä Tomi, Tuomas, Tommi ja 3,
yötä jouluun on. Talvipäivän seisaus on vuoden lyhin päivä. Pohjoisella pallonpuoliskolla se on ajankohta, jolloin aurinko on suoraan kauriin kääntöpiirin yläpuolella. Yksi silloin auringon deklinaatio on minimissään ja aurinko on alimmillaan taivaalla etelässä ollessaan. Kaksi pohjoisen napapiirin pohjoispuolella aurinko ei silloin nouse lainkaan. Kolme talvipäivän seisaus A. Joittuu aikavälille 21.–22. joulukuuta. 4. Maapallo pohjoisen pallonpuoliskon talvipäivän seisauksen aikaan, jolloin pohjoisnapa on poispäin auringosta. Eteläisellä pallonpuoliskolla talvipäivän seisaus on vastaavasti 21. tai 22. kesäkuuta eli samaan aikaan kuin pohjoisella pallonpuoliskolla on kesäpäivän seisaus. 21.–22. kesäkuuta on eteläisen pallonpuoliskon vuoden lyhin päivä, eikä aurinko nouse lainkaan eteläisen napapiirin eteläpuolella. Aurinko on silloin suoraan kravun kääntöpiirin yläpuolella. Päivän seisausten ja päiväntasausten päivämäärät ja kellonajat maapallolla Greenwichin aikaa 5. Tapahtuma kevätpäivän tasaus, kesäpäivän seisaus, syyspäivän tasaus, talvipäivän seisaus. Kuukausi maaliskuu, kesäkuu, syyskuu, joulukuu. Vuosi. Päivämäärä, kellonaika, päivämäärä, kellonaika, päivämäärä, kellonaika, päivämäärä, kellonaika. 2015 23. 22.45 21.6. 16.38 23.9. 8.21 22.12. 4.48. 2016 23. 4.30 26. 22.34 22.9. 14.21 21.12. 10.44. 2017 20.3. 10.28 21.6. 4.24 22.9. 20.02 21.12. 16.28. 2018 20.3. 16.15 21.6. 10.07 23.9. 1.54 21.12. 22.23. 2019 20.3. 21.58 21.6. 15.54 23.9. 7.50 22.12. 4.19. 2020 20.3. 3.50 20.6. 21.44 22.9. 13.31 21.12. 10.02. 2021 20.3. 9.37 21.6. 3.32 22.9. 19.21 21.12. 15.59. 2022 20.3. 15.33 21.6. 9.14 23.9. 1.04 21.12. 21.48. 2023 20.3. 21.24 21.6. 14.58 23.9. 6.50 22.12. 3.27. 2024 20.3. 3.07 20.6. 20.51 22.9. 12.44 21.12. 9.20. 2025 20.3. 9.02 21.6. 2.42 22.9. 18.20 21.12. 15.03. 2026 20.3. 14.46 21.6.
8.25.23.9.00.06.21.12.2050. Juhlapäivänä. Monet kansat ovat vanhoista ajoista viettäneet vuotuista juhlaa talvipäivän seisauksen aikoihin. 6 aurinkovuoteen kuuluvat seisauspäivät sekä kevätpäivän tasaus ja syyspäivän tasaus ovat olleet merkittäviä taitekohtia. Vuoden vaihtuminen on usein laskettu jostakin niistä alkavaksi. 7. Muinaisten germaanisten kansojen talvijuhlan juulen paikka vaihteli kuukalenterin vuoksi joulukuun alusta tammikuun alkuun. Kristinuskon leviämisen myötä juule yhdistettiin kristilliseen jouluun ja sen paikka vakiintui. 8.9. Suomen kielen sanat joulu ja juhla tulevat talvipäivän seisauksen juhlan muinaisgermaanisesta nimestä. 10. Muinaiset roomalaiset viettivät 17. ja 23. joulukuuta välisenä aikana keskitalven Saturnalia-juhlaa. Talvipäivän seisauksena, roomalaisen kalenterin mukaan 25. joulukuuta, oli Sol Invictuksen eli voittamattoman auringon päivä. 11. Kristillistä joulua vietetään 25. joulukuuta Jeesuksen syntymäjuhlana. 12. Nikean ensimmäisessä kirkolliskokouksessa päätettiin ryhtyä juhlimaan Jeesuksen syntymäjuhlaa roomalaisen kalenterin voittamattoman auringon päivänä sen syrjäyttämiseksi. 11. Tietyt sekulaariset järjestöt järjestävät talvipäivän seisauksen juhlia. 13. Muun muassa amerikkalaiset ateistit ovat ehdottaneet, että maailman valtiot pitäisivät juhlapäivinä koko maapallolle yhteisiä luonnonkierron tapahtumia. Tasauspäiviä ja seisauspäiviä. 14. Juulea juhlitaan vieläkin. 8. Esimerkiksi vikat voivat sytyttää kokkoja päivän pitenemisen kunniaksi. 8.9.15. Talvipäivän seisaus eri vuosina Suomessa. Kivikautinen Gosekin ympyrä Saksassa. Keltaiset linjat osoittavat suuntia, joista aurinko nousee ja laskee talvipäivän seisauksena. Kellonajat ovat Suomen talviaikaa UTC+2. 16. 2021. Joulukuuta kello 15.37. 2001. 21. Joulukuuta kello 21.21. 2002. 22. Joulukuuta kello 3.14. 2003. 22. Joulukuuta kello 9.04. 2004. 21. Joulukuuta kello 14.42. 2005. 21. Joulukuuta kello 20.35. 2006. 22. Joulukuuta kello 2.22. 2007. 22. Joulukuuta kello 8.08. 2008. 21. Joulukuuta kello 14.04. 2009. 21. Joulukuuta kello 19.47. 2010. 22. Joulukuuta kello 1.38. 2011. 22. Joulukuuta kello 7.30. 2012. 21. Joulukuuta kello 13.12. 2013. 21. Joulukuuta kello 19.11. 2014. 22. Joulukuuta kello 1.03. 2015. 22. Joulukuuta kello 6.48. 2016. 21. Joulukuuta kello 12.44. 2017. 21. Joulukuuta kello 18.28. 2018. 22. Joulukuuta kello 0.23. 2019. 22. Joulukuuta kello 6.19. 2020. 21. Joulukuuta kello 12.02. 2021. 21. Joulukuuta kello 17.59. 2022. 21. Joulukuuta kello 23.48. 2023. 22. Joulukuuta kello 5.27. 2024.
2021. Joulukuuta kello 11.20. 2025. 21. Joulukuuta kello 17.03. Päivän pituus pohjoisen talvipäivän seisauksena muokkaa. Seuraavista taulukoista käy ilmi päivän pituus eräissä kaupungeissa 22.12.2015, kun pohjoisella pallonpuoliskolla oli talvipäivän seisaus ja eteläisellä pallonpuoliskolla kesäpäivän seisaus. Tiedot on kerätty Ilmatieteen laitoksen sivulta paikallissää. 17. Ne on esitetty alueittain ja alueiden sisällä päivän pituuden mukaan, lyhyimmät päivät ensin. Skandinavia ja Baltian maat. Kaupunki auringonnousu 22.12.2015, auringonlasku 22.12.2015, päivän pituus. Rovaniemi 11.08.13.24 tuntia 16 minuuttia. Reykjavik 11.22.15.34 tuntia 08 min. Trondheim 10.02.14.33.4 tuntia 31 minuuttia. Torshavn 9.51.15.005 tuntia 09 min. Helsinki 9.25.15.14.5 tuntia 49 minuuttia. Oslo 9.19.15.13.5 tuntia 54 minuuttia. Tallinna 9.18.15.21.6 tuntia 03 min. Tukholma 8.44.14.49.6 tuntia 05 min. Riika 9.01.15.44.6 tuntia 43 minuuttia. Kööpenhamina 8.38.15.39.7 tuntia 01 min. Vilna 8.41.15.55.7 tuntia 14 minuuttia. Eurooppa. Kaupunki auringonnousu 22.12.2015, auringonlasku 22.12.2015, päivän pituus. Edinburgh 8.42.15.46 tuntia 58 minuuttia. Moskova 9.58.16.59.7 tuntia 01 min. Berliini 8.15.15.54.7 tuntia 39 minuuttia. Lontoo 8.04.15.54.7 tuntia 50 minuuttia. Kiova 7.56.15.56.8 tuntia 00 min. Pariisi 8.42.16.56.8 tuntia 14 minuuttia. Rooma 7.35.16.42.9 tuntia 07 min. Madrid 8.35.17.52.9 tuntia 17 minuuttia. Lissabon 7.51.17.19.9 tuntia 28 minuuttia. Ateena 7.38.17.09.9 tuntia 31 minuuttia. Afrikka. Kaupunki auringonnousu 22.12.2015, auringonlasku 22.12.2015, päivän pituus. Kairo 6.47.17.00.10 tuntia 13 minuuttia. Dakar 7.38.46.11 tuntia 16 minuuttia. Addis Abeba 6.36.18.12.11 tuntia 36 minuuttia. Kinshasa 5.46.18.08.12 tuntia 22 minuuttia. Dar es Salaam 6.06.18.37.12 tuntia 31 minuuttia. Luanda 5.46.18.25.12 tuntia 39 minuuttia. Windhoek 6.04.19.36.13 tuntia 32 minuuttia. Johannesburg 5.13.19.00.13 tuntia 47 minuuttia. Kapkaupunki 5.39.19.57.14 tuntia 25 minuuttia. Uusi maailma. Kaupunki auringonnousu 22.12.2015, auringonlasku 22.12.2015, päivän pituus.
Entourage 10:15-15:42, 5:27. Vancouver 8:05-16:17, 8:12. Seattle 7:55-16:21, 8:26. Ottava 7:40-16:23, 8:43. New York 7:17-16:32, 9:15. Washington DC 7:23-16:59, 9:27. Los Angeles 6:55-16:48, 9:53. Miami 7:03-17:35, 10:32. Honolulu 7:05-17:55, 10:50. Mexico City 7:06-18:04, 10:58. Managua 6:01-17:26, 11:25. Bogota 5:59-17:51, 11:52. Quito 6:08-18:17, 12:09. Lima 5:42-18:32, 12:50. Rio de Janeiro 6:05-19:38, 13:33. Santiago de Chile 6:30-20:52, 14:22. Buenos Aires 5:38-20:06, 14:28. Ushuaia 4:52-22:12, 17:20. Aasia ja Oseania. Kaupunki auringon nousu 22.12.2015, auringonlasku 22.12.2015, päivän pituus. Magadan 10:55-16:56, 6:01. Petropavlovsko 9:37-17:11, 7:34. Habarovsko 9:49-18:07, 8:18. Ulan-Bator 8:47-03:08, 8:23. Vladivostok 9:41-18:41, 9:00. Peking 7:33-16:53, 9:20. Tokio 6:48-16:32, 9:44. Shanghai 6:49-16:57, 10:08. Lhasa 8:47-19:02, 10:15. Delhi 7:17-29, 10:19. Hongkong 6:59-17:45, 10:46. Manila 6:17-17:33, 11:16. Bangkok 6:37-17:56, 11:19. Singapore 7:02-19:05, 12:03. Jakarta 5:37-18:06, 12:29. Daavin 6:29-11:12, 12:51. Peipit 5:22-18:33, 13:11. Sydney 5:42-20:06, 14:24. Auckland 5:58-20:44, 14:42. Melbourne 5:55-20:43, 14:48. Dunedin 5:44-21:28, 15:44. Tuomaan päivä. Vanhan kansan joulu kestää huomisesta Tuomaan päivästä Nuutin päivään asti. Yö on pisimmillään ja päivä lyhimmillään.
Arkinen aherrus hiljeni ja alkoi levon ja rauhan aika. Enää ei tehty teurastuksia, pantu olutta, leivottu tai valettu kynttilöitä. Tuomaan päivän savupirttejä pestiin vedellä ja hiekalla kirkkaan vaaleiksi, minkä takia päivää onkin kutsuttu tohu- ja nokituomaaksi. Seinät ja katto peitettiin tuoksuvista petäjäpäreistä punottuihin kuvioihin. Vuoden pimeimpään aikaan kuuluivat myös lattialle levitetyt oljet ja olkikoristeet, jotka ovat vanhoja kasvun, elämän ja luonnonkierron vertauskuvia. Oluella on ollut erityinen merkitys joulurauhan alkamisessa. Tuomaan päivän tapoihin kuului maistella jo jouluoluen makua. Sanottiin, että Tuomas tuleepi tuoppi kainalossa. Ihmiset myös söivät yhtä hyvin kuin kekrinä ja loikoilivat paitasillaan pirtin oljilla. Tuomaan ja joulun välistä aikaa kutsuttu laajalla alueella Suomessa pesäpäiviksi. Auringon sanotaan olevan 3 päivää pesässään, josta se nousee jouluaamuna ja vuosi aloittaa hitaasti kulkunsa kohti kevättä. Pesäpäivien aikaan ei saanut kehrätä, hakata metsästä puita tai edes vuolla lastuja. Näistä teoista olisi seurauksena onnettomuutta karjalle vai viljalle. Tuomaan päivään viettoon liittyvät vanhat suojaavat aurinkosymbolit, joita tunnetaan useita. Joissakin vanhoissa riimusauvoissa päivää kuvaa vanha suojamerkki, Tuomaan risti, joka valmistettiin päreistä. Tuvan, navetan ja tallin oveen sekä porttiin saatettiin myös maalata tervalla suojeleva rengasristi. Kaikkien valmistelluiden jälkeen joulun tuova Tuomas voitiin toivottaa tervetulleeksi runolla. Tule meille, Tuomas kulta. Tuo joulu tullesansa, oluttynnyri olallansa, viinapikeri pivosansa, juustokakku kailosansa. Kylsä meidän portin tunnet. Tervaristi, rautarengas, musta koira portin alla. Kirjoittaja, Anssi Alhonen. Hyvää Tuomaan päivää ja pois sen viepi hyvä Tuomas joulun tuopi. Hyvä Tuomas, joulun tuopi. Kyllä. Kyllä. Pannaan soimaan. 3 yötä jouluun on. 3 yötä jouluun on kappale.
hyvää tuomaan päivää. Eli... Hyvää Tuomas, joulun tuopi. Hyvä pukki, pois sen viepi. Hyvää tuomaan päivää. Tänään on joulukuun 22. päivä, nimipäivä Raafael, 2 yötä jouluun. Tänään on joulukuun 23. päivä. Nimipäivä Noel, Sennia on aaton aatto ja huomenna on jouluaatto jälleen 1 yö jouluun.